Hyvää päivää, olen Daniela Kola. Tässä päivän jaksossa näytän teille, miten täällä lennetään kartalta Absolute Oceanista Absolute Deep Oceanin. Hyvä on, teidän ei tarvitse omistaa homeboardia, se on täysin ilmaista. Teidän tarvitsee vain täällä käytos. Tässä olette, tuolla puolella on syvennys tässä. On hypätte täällä ylhäällä. Ja muistakaa pitää juuri tuo hyppelyanimaatio, koska tämä esimerkki toiselta sivulta tämmöisellä animaatiolla, että vain voi hypätä sisään, joten kun hyppäät Vielä. Ja räjäytä. ette tuu yllättämään. Ole hyvä ja tulkaa ylös. Ja toiselta puolelta. No ja tällä hyppäätte. Ja nyt lennätte tässä kartassa. Saatatte päätyä esimerkiksi Choalnyyn. Voitte mennä täällä pienessä reiässä talvihorrosunessa. Emme löydä itseämme. Teidän täytyy vaan vaihtaa vaatteet elokuvateatterista. No voitte myös katsella alas ihmisiä, mitä he tekevät esimerkiksi. Mutta älkää tehkö sitä, se on laitonta. Älkää nyt liioitelko, okei? Okay? Juuri niin, juuri sillä tavalla. Kiitos siis katsomisesta. Jättäkää tilaus kanavalleni ja peukalo ylös tälle videolle. Minä olen Daniel Kolek. Kiitos, että nähdään seuraavassa jaksossa.